Tervehdys! Vieläkö muistatte, kun Tampereen kongressi- ja konserttitalosta järjestettiin nimikilpailu ja sen nimeksi tuli Tampere-talo? Ja kun Tampereen uudesta raitiotieliikenteestä järjestettiin nimikilpailu, niin nimeksi tuli Tampereen ratikka. Niin sitä vaan, että jos heti suoraan olisi järjestetty nimikilpailu uudesta jäähallista tai monitoimiareenasta, niin sitä ei ehkä olisi voittanut Uros Live, vaan sen nimeksi olisi kilpailun jälkeen voinut suoraan tulla Nokia-areena. Ylöjärvi-areena olisi tietysti vielä parempi, mutta tällä nyt mennään. Tässä on viikon päivät pohdittu sitä, että menikö Glasgown ilmastokokous hiileen puhalteluksi vai puhallettiinko siellä edes ollenkaan yhteen hiileen, eikä täällä Suomessakaan maan hallituksen kannanmuodostus EU:n taksonomia-asetukseen näytä kovin helpolta. Ei nyt takerruta siihen, mitä se taksonomia tarkoittaa, koska siinä pohtimiseen menisi varmasti koko loppupäivä. Mutta vähän tämä näyttää tietysti siltä, että 500 vuotta sitten metsänsä maan tasalle hakanneet eurooppalaiset käyvät nyt neuvomassa täällä Suomessa, että miten pitää puita kasvattaa. Joku meppi oli kysynyt, että montakos metsää teillä siellä Suomessa oikein on? Ja siihen vastauksen näkee heti, kun tulee Helsinki-Vantaan lentokentälle, niin on ilmasta, että yksi. Siis yksi metsä. Mutta hyvä se on tietysti puuasioissa ymmärtää molempia kantoja. Mutta entäs sitten, kun tulee se kolmas kanto? Rokotekattavuus etenee vääjäämättä puutarha-etanan vauhtia, tai ehkä jopa vieläkin hitaammin, jos mahdollista, mutta onneksi matematiikka on sentään kohtuullisen helppoa ymmärtää. Maamme väestöstä noin 14% on täysin rokottamattomia, mutta sairaaloiden koronapotilaista rokottamattomia on 70%. Se on tässä pannut tietysti, tai pantu merkille, että samaan aikaan koronapassin käyttö yleistyy rakettimaista vauhtia ja ainoa ihmetyksen aihe on se, että miten aikoinaan koronapassia kovasti vaatinut ravintola-ala nyt panee kampoihin sen laajentamisen kanssa. Onko tosiaan niin, että jonkun mielestä on ihan mahtava liikeidea keskellä pandemiaa myydä viinaa rokottamattomille? No mikä siinä? Britanniassahan on suosittu tämmönen irkkubaariketju nimeltään Waxy O'Connors. Niin voisin tässä nyt lanseerata sellaisen ketjun kuin Unwaxy. Tulisi samalla myös varoitettua niitä rokotettuja tämän baarin tai tämän baariketjun osalta. Mene ja tiedä. Hallituksen vihreät ministerit vaihtuvat, kun Maria Ohisalo jää äitiyslomalle ja hänen paikkansa ottaa ympäristö- ja ilmastoministeri Krista Mikkonen, jonka tilalle taas uudeksi ministeriksi tulee Emma Kari. Nyt Mikkonen pääsee sisäministerinä vahtimaan muun muassa EU:n ulkorajoja. Ja nyt kun tilanne Puolan ja Valko-Venäjän rajalla näyttää ainakin hetkeksi vähän rauhoittua, niin on hyvä muistaa, että ei siitä nyt niin kovin kauan ole, kun täällä suorastaan hurrattiin sille, että Unkari purki aidat Itävallan vastaiselta rajalta ja päästi Itä-Saksasta tulleet turistit vapaasti länteen. Näin se maailma muuttuu. Tasavallan presidentin kanslia venytti päätöstä linnanjuhlien järjestämisestä suorastaan äärirajoille. Sillä eduskunnan kuppilassa monen, varsinkin 2019 vaaleissa valitun uuden kansanedustajan pinna alkoi jo kiristyä. Pitihän sitä nimittäin saada tieto siitä, että tilatakko iltapuku vaiko eikö. Nyt homma on siis ratkaistu sillä, että linnaan kutsutaan 200, mutta ei kansanedustajaa, vaan 200 terveydenhuoltoalan ammattilaista, jonkinlaista koronasankaria siis. Hyvä niin, pysykää turvassa.